Hei, minä olen Aleksi Nissinen. Olen valmistunut täältä Kajaanin ammattikorkeakoulusta vuonna 2018 tieto- ja viestintätekniikan insinööriksi. Tällä hetkellä minä olen töissä täällä Kajaanissa Mekanolla, joka tekee puutuotetta teollisuuden alalla toimiville firmoille softaa ja laitteita. Pelit ja se, miten ne on tehty, on kiinnostanut minua näin pienestä asti. Ja sitten nuorena tuolla yläasteaikaa kuulin, että tänne Kajaanin on perustettu tämmöinen peliala. Minä päätin tänne hakea. Ja sitten tänne pääsin ja tuossa opiskelijoiden ohessa pääsi tekemään projektia tänne Mekanolle ja sitten valmistumisen jälkeen sai tähän vakituisen työpaikan. Ja sitten tuli myös jäätyä tänne Kajaaniin. Parasta tässä Kajaanissa on se, että on tämmöinen hiljainen ja rauhallinen paikka. Täällä ei ole melua eikä kiirettä. Kaikki ihmiset on tosi mukavia ja helposti lähestyttäviä ja kaikki tärkeät palvelutkin löytyy ihan tuossa vierekkäin. Opiskelukampissa on ollut semmoista aika vapaan muotoista, että paljon on päässyt itse vaikuttaa niin kurssia sisältöihin ja muuhun. Ja enimmäkseen ollut sellaista projektipainotteista, että on päästy heti alusta tekemään oikeita töitä. Tieto- ja viestintätekniikan opintoja voin suositella kaikille semmoisille, jotka tykkää ongelmanratkaisusta, tykkää koodaamisesta ja pelialaa kiinnostaa. Ja näitähän opintoja pystyy soveltamaan aivan loistavasti myös pelialan ulkopuolella. Jos sun GPS ei osaa navigoida Kajaaniin, niin tuu tänne, niin koodataan paremmin. Pääs sinäkin kamppiin.